naftaliini vähissä. Ei oo enää paljon mitään. Ei oo paljon mitään enää siellä tankissa. Ai ai, 7,1 tai 8 kilometriä olisi vielä matkaa. 4397,7 on nyt mittarissa ja tossa on Nastolan ABC. Eikös me täältä lähetty? Täältä lähettiin ja tänne palauduttiin. On tää kyllä synkkää oikeesti. Pitäis päästä Lappiin, mutta kun ei oo rahaa. Löytyis joku halpa asumus jostain vähän syrjimä. Ei se nyt välttämättä Lapissakaan tarttis olla, mutta sanotaan nyt jossain. Ois se kyllä tavallaan hienoa joku jossain Inarin kulmilla. Nyt kun siellä on se Saleki, voisi olla ehkä köyhälläkin varaa käydä kaupassa. Vai? Kiitos, kun ajoit turvallisesti kotia meitä. Ole hyvä. 4000 kilometriä on menty, Jäämeren rannalla on käyty ja kiitos kaikille, ketkä on muuten jeesannut tässä hommassa. Teitä oli lukuisia ihmisiä, mitkä mahdollisti taas tätä reissua. Tehdään ensi kesänä parempi reissu, jos saadaan säästettyä rahaa ja saadaan vähän sponssia. Tämä oli nyt tää kuvaaminen vähän tällaista. Poukkoilee paikasta toiseen ja osa asioista jää kesken, mutta koittakaa kestää. Kyllä te varmaan hienoja maisemia tässä videossa näitte. Ensi kerralla tulee vielä hienompia maisemia. Sitten mulla on ollut Utsioilta saakka toi kuvaamassa. Mä teen siitä semmosen mykkäfilmin, missä näkyy vaan paikkoja ja maisemia eikä mitään muuta. Jos joku nyt sellaista haluaa sitten tsiikailla, niin saa tsiikailla. Kiitoksia kaikille. Lapin reissu alkaa olemaan pulkassa. Tai tää oli kyllä Jäämeren reissu jo. Mutta hehkut lakkas toimimasta. Joku hehkutulppa sieltä varmaan meni pimeäksi. Ja yksi laakeri poiki matkalla. Eli varsin vähin systeemein saatiin tää homma tehtyä. Eikä muista enää missä me viimeksi tankattiin. Mut tankissa on vielä ton verran. Kyllä sit nyt vielä varmaan sen 50 kilsaa pääsis, mutta voisin olettaa, että jossain 450 kilometriä sitten on varmaan tankattu. Sellaisen 500 pääsee ton vaununkaan tankillisella, että sen verran se nassuttaa. Vielä olisi loppumetrit ja sitten pistetään pelit parkkiin.